Sekin on poissa, se on paremmassa paikassa. Oi voi. Ei herra jumala. Eve! Nastoit pavu! Oho. Missä näet se kuski? Ei, enää ole kuski. Sinnehän se meni. Totta kai sitten hyppää ulos, kun auto alkaa hajua. Ne ui siellä. Niin kaunista. Niin kaunista. Olisi pitänyt saada kyllä jollekin videolle, tää koko roska. Voi. Siellähän he uivat. Paras autot ikinä.